Ja me etsitään. Vähän kätkätteen. Uuteen auto. Tai oma auto. Mitäs tähän olette löydetty? Puoli laturia vähän piuhaa siinä. Etsitään siis puhelintelintä seuraavaksi. Kyllä. Vähän ralliraitaa ja ratinsuojusta. Kyllä. Vähän tästä löytyy. Puhelintelintä. We will see what we get and realize. I don't know what I'm saying now. Bye. No. Joo, tosiaan siis. Tossa vähän saatte vihjaa, että metsin auto, ikioma menopeli, kurja kuin mikä. Ja tänään käytiin hakemassa Tampereelta ja ei siinä. Siinä se on. Ei vittu, ei se. Siis tossa sun takana. Hei, saada auto. No niin, siitä. No niin, morjesta. Eli tässä siis... Voisin mäkin tätä kameraa voinut pitää. tässä on nyt... Joo, niin justi. Semmonen kaara nytte. Ja joo, ei siis sen kummallisempi. Tuli tämmönen ostettua. Ensimmäinen auto itellä ja onhan se aika kisainen vehe, että vinkuu heti kun mennään sisään. Ja Miksi istut siellä penkillä? turpaki. No niin. Semmonen vitun amisauto saatana, että karvanopat ja Wunderbaumit löytyi ja löysä tuolla. Totta kai pitää aina olla kartturimessissä. Joo, jalkatilaa on, ovi menee kiinni, ikkuna muuten ei toimi. Ilmastointi ihan okei, vaihdekeppi, joo vapaalla oikein. Kyllä. Testataan sitten. Oi saatana. Joo, kyllä näissä voi nussia. Niin, siis ei mene, mutta siis. Mut joo, semmonen sit Sitten mennään. ei mennyt. Pikku kerkitteen ostettiin tänne, vittu kun ei näe saatana. Tossa on toi puhelinteline, mikä löydettiin sitten sieltä loppujen lopuksi vittu juissia. niin. Missä? Niin. Ja siellä on puhelinlaturia ja semmoista kivaa. Semmoista nyt tänään ostettiin tähän. Mukava keli, ei tässä mitään. Kiva ajata. Sormi, hehe. Mitä? Mitä penkkiä kannatti myös? No, tämä penkistä on Mitä se on? siellä ne penkit on. That's the place where the magic happens. Mitä siellä ostaa vaan mitä? Mistähän pitäisi joku ostaa? Mennään kattoo takaronttiin penkit otetaan. Okei siinä. Takapenkki on näinkin kisan, että kyllä täällä niinku ratsastaa mahtuu sieltä ei tosta ei saa sos. Vittu kiinni saatana. No kato YouTuber vittu, osaa kuvata kaikki. Takakontti, sehän on ihan vitun paskanen. Siellä oli talvirenkaat. Tänään otin vittuun. Perus. Takarontti, vartuskausi puuttuu, mutta fuck the police. Kato! Ei oo putsassa. Ei tarvii edes imuroida huomenna. Helvetin hyvä. Meneekö se nyt oikein? Menee. Tunge nyt vittu. Juu. Hattuhyllyt ja kaikki löytyy ja... Kyllä tämmönen kisanen pikku Peugeot 307. Oi no. 108 heppaa. Ihan vitu hurjalle. Poppejahan tässä ei vielä oo, mutta kyllä tänne konttiin totkut kivat pikku subbarit mahtuisi. Ja tän isompikin mahtuu. Mahtuu. Jos säkin mahut sinne, niin vittu. Ei. Okei, bye. Bye! Joo. Ei siinä. Tämmönen pökötti nyt ja Mitäs helvettiä? lähdetään himaan löysä. Single
Äijä tuli penkkiä. Joo. Or now. Kyllä se toimii. Ilmastointi ja kaikki, se on ihan vitu hyvä tälleen kesällä ja... Mitä vittua se saa? Pitäisikö toi huomioon päästään vittuun tuolta? Haluat sä ulos? Mielellä. Tuu vaan. Joo. Semmonen pikku video tällä kertaa. Toivottavasti parin vuoden sisään nyt saisi jonkun päivitysvideon tähänkin, että nyt tarvii koko vittu loppuelämää tällä paskalla ja... Ei vaan. Tämähän on kisanen. On. Otetaanko me rallilähtö vielä? Otetaan rallilähtö vielä. Rallilähtö. Mut joo, loppuhuipennus rallilähtö ei siinä. Jos pidit videosta, niin pojat tykkää. Jos et oo tilannut vielä kanavaa, niin tilaa ihmeessä, niin et missä on mitään hienoja videoita yleisön kanssa. Halo? Näin. My name is Seb. Seuraava video on sitten varmaan säpää tai futista tai joku muu paska video. Mut joo. Seuraava video on kun Toni ostaa vene. Niin. Vene esittely video. Joo, esi. Peace out! These on fire, but I'm